Sähköauto-uutisista terve. Tänään tulee taas niitä parhaita uutisia, eli hinnanalennusuutisia. Sen lisäksi tulee yksi korkotarjousuutinen. Sitten vähän saksalaisten valmistajien taka-askeleita sähköautoihin sitoutumisessa. Ja vahvistus vielä joka kertainen Tesla-uutinen vahvistuksia näille Tesla-huhuille, että siellä Teslalla sattuu ja tapahtuu kyllä jatkuvasti. Mutta edellisellä videollahan mä kerroin, että Kia julkaisi uuden EV6, uudistetun mallin, joka tulee sitten loppuvuodesta tai ehkä ensi vuoden alkupuolella myyntiin täällä Suomessakin. Ja mä oon nyt sitten tässä seurannut EV6 hinnoittelua, ja niinhän siinä kävi, että tämä nykyinen EV6-malli saikin sitten tuntuvan hinnan alennuksen, eli nyt hinnat lähtee tuosta 48 110 eurosta. Ja mitä se aikaisemmin maksoi? No, tässä mulla on, tämä on nyt tämä uusi hinnasto. Mä oon nimittäin tallentanut näitä hinnastoja. Tässä on hinnasto, tämä edellinen hinnasto. Eli siellä takavetosten hinnat alkaen malli oli 52 500, eli tuommoinen liki 4,5 tonnia on nyt sitten lähtenyt hinnat alkaen mallista, eli 58 kilowattitunnin akulla 52 tonnia ja 77 kilowattitunnin akulla 56 tonnia oli nämä hinnat aiemmin. Ja nyt sitten 58 kilowattitunnin akulla, pienemmällä akulla, niin 48 tonnia 110, ja sitten kun pistää siihen 1800 lisää, niin saat olla isommalla akulla 77 kilowattitunnin akulla. Eli siitä isompi akkusestahan on siis lähtenyt, nyt pitää itse luntata taas kun en muista, siitä on lähtenyt sitten yli 6 tonnia, eli yli 6 tonnin hinnan alennus tullut näihin. Ja täällä on asteriksi, ei koske tehdastilauksia, uusia tehdastilauksia, eli sehän tarkoittaa sitten sitä, että Kialta löytyy varastoa EV6 jossain päin, ei varmaan, en tiedä onko Suomessa suoraan kaupoissa, mutta olettaisin, että aika nopealla toimitusajalla saa EV6 sitten, ainakin tätä takavetosta. Nelivetosen hintoihin ei ole vielä tullut ainakaan toistaiseksi mitään muutoksia, että no en nyt tiedä, saako niitä vielä odottaa, vaikka niitä ikinä tulekaan, mutta joka tapauksessa nyt on siis parempi aika ostaa Kia EV6 takavetomalli kuin ikinä aiemmin. 6 tonnia voi jopa säästää tuossa isoakkusessa versiossa. Ei huonompaa, ei hullumpaa, ei hullumpaa. Ja samaan aikaan sitten mä kattelin, koska Jenkeissä Tesla on tarjonnut jälleen tuommoisia korkotarjouksia. Jenkeissä ja Kanadassakin taisi olla 0,99%. Niin Suomessakin nyt Model Y:hyn ei ole tähän karvalakkimalliin alennuksia, mutta tuohon long range takavetomalliin taisi olla. Ei, siihenkään ei ole 5,39 ja sitten tämä karvalakkimalli 5,42, eli se on toi nelivetoinen long range, sieltä löytyy sitten 1,99, eli todellinen vuosikorko 2,28, eli näillä oletusasetuksilla niin luottokustannukset yhteensä 4600, ja sitten, eli katsotaan luotollinen hinta. Todellinen luotollinen hinta 59 200, eli tuleeko halvemmaksi toi nelivetoinen kuin kaksivetoinen, kun ottaa näillä joo, 61 tonnia. Eli nelivetosen saa, jos ottaa tällä luotolla, niin halvemmalla, kuten nyt moni varmasti ottaa luotolla, niin halvemmalla saa nelivetosen kuin ton takavetosen. Ja Perfissä luotollinen hinta 65 tonnia, eli takaveto long rangeista nelivetoon, niin luotollinen hinta hyppäys 4 tonnia. Sielläkin tuo 1,99 ja todellinen vuosikorko 2,25%. Eli näihin kahteen nelivetosen Model Y:hyn siis ainoastaan tällä hetkellä saatavilla hyvää korkoa. Model 3, S tai X, niin ei tämmöisiä luottotarjouksia ollut sitten tarjolla. Sitten seuraavien uutisiin. Volkkari on joutunut
Volkkari on joutunut nyt sitten ottamaan vähän taka-askeleita tässä heidän sähköautostrategiassaan. Siellä on nyt sanottu, että he joutuvat lisäämään lisää plug-in hybrideitä tuotantoon ja mallistoon, koska sähköautojen myynti hidastuu. Eli ei voida pysyä niissä suunnitelmissa, mitkä alun perin on. Ja sen lisäksi iso osa myydyistä autoista on edelleen polttomoottoriautoja, ja se taas tarkoittaa sitä, että he ylittävät nämä päästörajat ja joutuvat sitten ostamaan päästöoikeuksia vaikka Teslalta tai joltain. Ja nyt toimitusjohtaja kuulemma jo joutuu kysymään näiltä Euroopan johtajilta, että josko näissä päästörajoissa voitaisiin vähän joustaa, kun ei nyt EV-kauppa käykään ihan siihen tapaan, kun oli suunnitelmat. Ja sen lisäksi Volkkarilla oli suunnitelmassa rakentaa tämmöinen 2 miljardin sähköautotehdas Saksaan, ja se suunnitelma on nyt sitten myöskin pistetty jäihin tai peruttu kokonaan. Eikä siinä vielä kaikki. Toinenkin saksalaisvalmistaja on pistänyt vähän jarruja näihin sähköautosuunnitelmiin. Mercedes on lopettanut tuon EA Large sähköautoplatformin kehittämisen, eli tämän päälle on rakennettu E- ja S-mersuja. Sen sijaan he jatkavat tätä EVA2-platformin kehittämistä. Mutta täälläkin on suunnitelmat nyt otettu vähän taka-askeleita, että siellä jatketaan tämmöisellä hybriditaktiikalla, että polttomoottoriautoja ja täyssähköautoja nähdään rinta rinnan pidemmälle, kun oli alun perin suunniteltu pitkälle 2030-luvulle. Ja tässähän sanotaan se, että tämä siirtymä polttomoottoriautoista sähköautoihin ratkee pitkälti kuluttajien kysynnän mukaan, eli markkinat ratkaisee ja kuluttajien toiveet ratkaisee, eikä se mitä joku johtaja tai muut päättävät. Sittenhän mä vielä edellisellä kerralla kerroin tämmöisestä lukemastani huhusta, että se Supercharging-tiimi irtisanottiin, koska tämä Supercharging-johtaja oli vastustanut näitä irtisanomisia. No nyt tähän on tullut vahvistusta tälle tarinalle. Olen lukenut nyt tämän useammasta eri lähteestä, eli siellä se latausosaston johtaja Rebecca Tinucci, hänellä oli palaveri Elon Muskin kanssa. Häntä oli käsketty irtisanomaan porukkaa, ja hän olikin sitten palaverissa kertonut, että hän oli irtisanonut 15-20% tästä latausorganisaatiosta. Elon Musk ei ollut tykkännyt siitä ja sanoi, että tarvitaan lisää leikkauksia. No, tämä Tinucci, latausorganisaation johtaja, oli sitten opponoinut tätä Elon Muskin toivetta sillä seurauksella, että Elon Musk irtisanoi sekä tämän Tinuccin että kaikki Supercharging-tiimistä. Että näin. Ilmeisesti Elon Musk kaipaa ympärilleen tämmöisiä jees-miehiä, jotka hyväksyy kaiken sen, mitä suuri johtaja sanoo, eikä uskalla pistää vastaan, mutta kyllähän tämä nyt taas tuntui vähän tämmöiseltä päähänpistolta tämä irti. No varmaan tuosta tilanteestakin voi ymmärtää, että jos joku sanoo vastaan, niin no siinä tapauksessa, jos te ette tottele minua, niin minä irtisanon kaikki. Niin nyt on sitten porukkaa palkattu takaisin, mutta luulen, että toi Tinucci ei ole kyllä menossa takaisin, vaikka pyydettäisikin, ja voi olla, että häntä ei pyydettäiskään, mutta näin. Ei ollut, tai oli pelkkä huhu, mutta nyt sille on tullut lisää vahvistusta tässä palaverissa paikalla olleiden suista. Tällaiset uutiset tähän päivään. Kiitos, että katselit videon. Tilaappa kanava ja me nähdään jälleen pian. Moi!